Mistä kokoomuksen puheenjohtaja valinnassa oikein on kyse? Kaikki kolme ehdokasta ovat sanoneet, että tämä ei ole linjavaali. Se ei pidä paikkaansa. Tämä, jos mikä, on linjavaali. Jo nyt voimme sanoa, että kuka tahansa näistä kolmesta valitaankin, kokoomus siirtyy pari piirua terävämpään suuntaan. Ehkä jopa pari piirua oikealle. Pointti on se, että linjaeroja näiden välillä on, ne pitää vain kaivaa esiin. Mikä sitten ratkaisee tämän kisan? Ainoastaan sellainen ehdokas, joka kykenee tekemään pesäeroa linjoissa muihin ehdokkaisiin nähden, kykenee erottautumaan. Toiseksi vain sellainen ehdokas, joka pystyy pääsemään pois omalta mukavuusalueeltaan, olkoon se sitten Eurooppa-politiikka, sosiaali- ja terveysasiat tai kilpailukyky- ja elinkeinopolitiikka, jos ei kykene liikkumaan ulos mukavuusalueeltaan, on auttamattomasti ulkona kisasta.